Anullakin on suora, eikö ole ihan täysin? Joo. Aja. Ei haittaa. Sä käännät vielä. Niin joo. Joo, älä siihen mene, tuu tänne päin. Tässä kato voi kulkea, tässä katsotaan miten koira jäljestää sitä nakkirat. Iivi on kyllä. Anu pääsee vähän liian helpolla. Niin pääsee, se on Saa sinne kyllä ottaa jälkilästä. Mä teen kato pentuna pohjat hyvin, eikä hutaasti. Niin Eikä selitetä, se koirasta se johtuu. Et sä nyt hirveästi sen kanssa pellolla tainnut olla. Koko kertaa. Ai talvella. Monta kertaa. Anu sai vaan niin helpon koiran. Niin. Anta meille nää sudet. Niin. Anna, kato. Annekin sai niinku perintönä valmiiksi pilaatu. Niin. Kaikki hullut meille. Ois pilaatu. Mä kato kuiskasin Karelle, lähetteli faksia Saksaa. Laitahan pennuille tämmöiset ominaisuudet. Joo. Onko sieltä tulossa meille pennut vai? Oh. Okei. Okay. Niin, että ei mihkää PK-puolelta vai? Ei, spanielit vaan ottaa sullekin aina semmosen pienen happihyppely aina. Ja... Alusta olisi saanut olla pehmeämpi. Anu on tiukka tässä. Miten niin? On niin yliväsynyt. Ette yliväsymystä tiedä mitä. Tulee. Ei, se oli viikko. Ai mistä? Mä äitiä kiusasin, kun tultiin mustikassa molemmat ihan yliväsyneitä. Että nyt keräät pari tuntia vaatteesta ja lähdetään heti mustikkaaksi. Ihan mäkin sanoin eilen Anulle, kun se oli jo lähdössä jo monta kertaa, kun ei se malta olla kauan. Sitten se, mitä jotain tuli puheesta, niin mä sanoin, että me mennään sitten uudestaan. Kauhea ilme. Luuli vielä, että mä olin tosissaan. Kyllä tosiaankin siniset marjat pyöri silmissä, kun pisti illalla silmät kiinni. Ja mulla on ihan sikaa. Mulla on niin järkeviä kysymyksiä. Annetaan, jos on vastauksia antaa. Ja minkä takia riisipuuro on justiin riisipuuro? Mä Anu mietin, että siellä metässä eilen. Niin ei oikein. Ei se voi olla oikein kaurapuuroakaan. Niin, mutta eihän Suomessa ole riisiä koskaan kasvatettu. Niin kuinka kauan se on? Silloin paljon ennen aikoja. Niin. No, ei. Siltikään ei yhtään häsättäisi, vaikka sanoo tässä ei. Ei se saa. Niin, ihan hyvä. Meillä on sitä varten se PERKELE. Niin. Ei ole vaan tyhmiä varten. No ihan pulassa, kun me ei pystytä enää millään tavalla. Kato, on oppinut varmaan 5000 sanaa. Eihän nyt missään nimessä voi sanoa, että voisitko mennä käyttää tutoa lenkillä. Sehän riimaa sitä. Mutta nyt kun mä olen sen takia, että voisitko käyttää. Nyt on oppinut sen käyttää. Mutta se on oppinut myös voisit. Joo, aivan. Eli mitään. Ja mä ajattelin, että nyt on pakko vaihtaa kieltä. Joo, tiedätkö mikä meillä rupeaa olemaan? No. Ja aina kun mä sanoin, että Tommi. Joo, justi. Joo, just sama, että mäkin pojille, että pojat voisitteko. Joo. Tuto heti huutanut. Meillä oli sauna, oli sellainen. Ja sitten me ruvettiin sanoa, että vastus. Niin se Karppi otti sen. Joo. Ja sitten oli kiska, no sitä ei voinut sanoa ollenkaan. Ai lenkille lähdössä vai? Ei vaan siis yleensä, Niin, kun se yleensä. meni jossain oltiin tälleen Joo. likissä, niin ei voinut sanoa. Joo, Sitten niin. me sanottiin, että KIS se saa. Joo. Se oppi senkin. Joo, kyllähän oppi, mekin ollaan LENKILL. Joo. Tai go out. Niin se Mutta mä veikkaan, että mä en tiedä, onko se sitten siitä, että ne oppii sen sanan, vai on se äänenpainotti varmaan Niin ja joo. vaistoa. ne yhdistää ne kaksi. Niin. Sittenhän se varmaan. Hyvä. Voi miten Ihan hienoa. itse menit sinne. Aika Joo. hieno. Hyvä. Oi. Jup.